Ja Marko Heikkilä, Mynämäen urheiluautoilija, Toyota Starlet. Kakkonen luokassa 3, Teppo Peltoniemi, Puolangan moottorikerrokautta urheiluautoilija, Toyota Corolla GT. Kaksivetoisiin ja kaksivetoisten yleiskilpailun voittaja Eetu Kortelainen Keski-Karjalan urheiluautoilla Honda Civic Type R. Kakkonen Marko Heikkilä Mynämäen urheiluautoilla Toyota Starlet. Ja kolmas Ville Reutter Kainuun moottorikerho Volvo S40. Noin epävirallisesti tuolla iltatilaisuudessahan jaetaan sitten koko sarjan palkinnot, mutta SM4, eli nelivetoluokkien kolmen kärki on Tuukka Halli ja Mats Rinne ja sitten Mäki Tammelan.